Aha. Navetta viepi. Oho, mullakin on tälläkin. Ui, nyt kunnon tarppi oli nyt. Ja vaan ylös. Onko se kiinni? No ei ollut. Mitä? Tärähtämässä kävi. Siinä on joku... Ui, mulla... Ui, nyt kato. Ui, siula iso. En tiedä, onko tämä hyvin iso, mutta kyllähän tämä... Aika hyvä ahve on nyt. On aika reilu. On. Ui. Ui, oho. Oho, nosta ylös. Mikä siinä? Nyt on jytky. Saakeli, kun tää ottaa kiinni tuo vennossa. Minä voin ottaa tieltä pois. Minä vedän, minä itse. Ei karannu. Nosta vaan siimasta. En yllä. Kunnolla ylös vaan. Oi, miten hyvä. Oi. Ei ikinä yllä tuohon. Aika. Mä otan venne sentään, niin mulla on puolet tästä vavasta vene. Perhana se meni ohi. Nyt on tälle. Tuo kävi pinnassa tuo yksi kala. Vieläkään osu. No, sinne. Tämä tavalla oli kuin se matoo. Tuossa kävi pinnassa koko ajan. No. Heitä sen päälle. Ja kyllä valtavan suuri on, mutta tuota, niin tuossa keskipannu karkeeta. Nostat sieltä tuota koukku. Eipä kannata ehkä nostaa, kun kuitenkin tuolla siitä vaan. En kehtoisi katkaista niin hyvää matoja, niin elosatu, että... Missä se minun... Hyvä huuto alkaa aina, kun tulee kalaatiin. No niin, ja siellä on taas tarja. Ohohoho! Nyt on jytky, nyt on! Missä tottuu siinä? Okei, niin tuolla kyllä. Mutta äkki, tää on, taitaa olla päivä isoin. On, nyt on jytäkki. Ei tuon kyllä... Niin on. No tuo on samaan kokoinen, mitä se yksi. Ja sinne meni kerrasta matoa. Niin, tässä kävi semmonen ongelma meille tullut, kun olette loppu kaasten madot. Terppa. Tultiin tuota... Matoa ongelle tänne Emman kanssa. Tai siis Asseena on, Emmalla matoa onkin ja miulla on jigi. Tähän tultiin tähän järven toiselle puolelle ihan omasta ransatulla erinomaisella putputtimella ajettiin tänne. Ja hirveän kova sade oli tullessa, mutta kasteli meidät nyt kylmään, mutta tota, ei tästä maalta lähteä pois, kun tästä tullut kallo. Ahven niin. Tässä tuota, muutama ilta sitten niin jikitteli hetken aikaa ja 5 ahventa sai iso, oli selkeästi yli 0,5 kiloa. Ja tuota niin, tämä luppaava oloinen paikka, myös 35 vuotta sitten ainakin, niin on käynyt ensimmäisen kerran tässä mato-ongelmassa isän tai koko perhevoimin käyttiin tässä joskus. Ja muistan silloin, sitten ollaan uistimella saatu uisten lessatusta joskus ihan reiluja ahvennitusta tästä kohdalta. Tässä on tota semmoinen paikka, että tässä on tämmöinen kallio. Ja tämän kallion alla ainakin 3 metriä vettä tässä. Tästä hypiitti joskus penskana tuosta kalliolta. Ja tota, tässähän on kirkas ja hyvä vesi ja muikkuu vaikka miten tässä meidän järvessä. Ja tota, tuossa on tuossa eessä, niin tuossa, niin siinä on pitkä semmonen 30-35 metrin hauta. Ja tuolla niemen eessä siitä vähän tuota, no tuota valkoista venettä kohti kun kahto, niin siitä kun lähtee, niin siinä jopa taittaa olla syvään veen aikaan, kun on oikein järvessä hyvästi vettä, niin saattiinkohan joskus kaikuluottamalla jopa 40 metriä levettä, 40 yli meni, mutta se on ihan pikkunen kuoppa sinne keskelle. Niin tuota, no kuitenkin yli 35 metrin alue on pitkä. Tuossa on semmoinen hyvin syvää hauta. Niin kuin näette, niin nämä meidän rannat on tämmöiset. Tässä tuo hiidenvuora on tuossa aika 80 montako metriä se tuosta järven pinnasta noussut tuollakin. Ja sitten tässä selän takana tämä mäki, niin tota, tämä on kanssa aika äkki jyrkkä. Ja tota, näihin puristuksissa, kun tämä järvi on, niin tässä on tätä syvyyttä. Ja luulen, että tuota, niin tässä on valtavan suuren ahvenen mahdollisuus, koska on muikku ja hyvää vesiä ja syvää vesiä ja ahveni on hyvästi. Niin tuota, joskus tästä saattaa tulla ihan kunnon kallo. Nyt on tosiaan tuota, saatu tämmönen. Me osaan tapoin noista, osaan
uiskentelee vielä siellä, niin on kai siinä lähellä puolta kiloa tuossakin jo isoimmat. Mutta nyt on aika hyvä saalis tullut. Vielä isompi siellä on, niin ota. No niin, kato heti jo tarjolla joo. Kiinni varmaan. Mulla on kanssa, karkas. Sulla karkan vaan koko ajan. Meillä on koko ajan käypä tuossa joku. Pehän vaan ylös. Tää ei oo iso. No hyvä karkas, onneksi. No nyt, kato. Mutta ei vienyt mattoa sen. Ota vaan uusi. Kato, kun tätä nyt on tarjolla, niin nyt vejeet tänne. Melasi pytyllinen vettä tätä aavanta nyt. Tää kohta vähän tätä vesiä. Saati nähdä, kun riittääkö minulla matoa. Sinne vaan. Tässä. Tämä mato on ihan liian yllällä. Korjattaa sitä tällä, että no ei nyt uutta vielä ehkä laita, mutta ei. Ja taas, kato. Peräkkäisellä heitolla. On. Aika pieni. Ui. Tosi no, kyytti vaan. Mutta ahven on selvästi syönillään. Pitkät heitot on ajaa hukkaasta, kun ne kalat on tuossa ihan alla. Paitsi nyt heti. Heti yritti takata, kun lähti puttoamaan tuo minua. Kelpaako tää? No eiköhän liian kokkele. Mulla on taas ahven. Kato. Onko iso? Kolmas peräkkä. Tämä on vähän isompi kuin nuo äskeiset. Kolmas peräkkä. Ei tämä paljon kasvanut koko, mutta tämmöistä sitä on tarjolla nyt tossa. Oho, minulla on vähän. No ja taas, kato. Voi saateli. Neljäs heitto peräkkäin tässä suora alla. Nyt tuntuu olevan vähän ehkä reiluman kokoinen tämä. Ui. Minun oli samaan kokoinen silloin. Nyt on. Nyt lähdetään. Tuu kiitos lähemmäs, kun pitää roskattaa mun päälle. Ne on tässä suoraan meidän alapuolella ne kalat. No ja nyt se ei kestä tuolla. Nyt ei mahan viin lähdetä tuolla peräkkäin kalloon. Kun just tuntuu, että tämä mato ei hirveästi varmaan kelpaa sinne. Se on huono, kun mä oon kelpaa ennen. On se toki jännä, miten se tämä honka kaatuu tähän. Tähän, kun se on ainakin 100 vuotta tuossa seissyt, niin minkä takia se nyt just tuo tuuli oli semmoinen, mikä sen kuvaa. Tuohon elää tuohon männy oksiin, sitten sillä vee ala sotke vaan sitä. Se on nyt jos tulisi. Ja väli, me on ihan varma, että heti tullut. Mulla on se kiinni. No niin, nyt on sillä. On sinä sitä, ei ole iso. Mutta on sinä sitä kalloa nyt alla edelleen. On sinä sitä kalloa alla edelleen, kun pikkunen. Eiköhän pistä takaa sitten mä. Hei. Ui. Mulla on semmonen, että kohtaa tämmönen. Mulla on semmonen, että mulla saattaa saada tästä vielä joku iso kala. Jos tulis hauki välissä. Mie vähän luulen, että ylisestä mä ei haukea kyllä sua. No nyt, nostahan ylös. Pikkule. No ei, pitkään pikkule on. Kyytti, hyvä. On tää nyt aika pieni. Pistä vaan ämpäriin. Tässä on ongelma tää, että tää on niin pitkä tää vapaa. Sepä irtos jo, hyvä. Kato jos sä oot madon korjattu, onko mato jo männy? Tee mato on tuolla menossa tuonne ylös. Pistä se ahme sinne ämpäriin ja vaihdetaan tuota. Tuos mattoo siihen. Nyt! Ei vielä iskenä. Hyvin tärppäs, mutta ei. Vieläkin karkas. Eikö haukien parin kannata laittaa kättä? Ei kannata, me on kokkelu. Purasko? Puras. Sattuva. No ihan helvetisti, jos ne haavan puremmin vielä tulehtuu. Vuotiko verkkoon? No ei sitä tiedä. Vai jääkö sinne sellainen painava?
Ei kun siinä, siis sehän tekee ihan hirveet haavat se. Näin huonomat on. Tuossa on madon pätkä, pistetään tuo sulle siihen. Joo, ihan märkä. Tiedätkö, että meidän ei kannata käydä ikinä missään muualla matoongilla, kun tiedät ylisentissä tähän. Täällä on hyvä matoongi. Laiturilla saa pikkusta tätäkin olla. Siitä ei saa kyllä tämän kokoista mitenkään. Ei suakaan. Ei mutta... saa kyllä meidän laituri estä tämän kokoista millään ihminen. Ei ole edes mahdollista. Paska mato, mutta kokkele sille sitä, siltä puolelle. Ei yritä silleen, että en suottisi tuohon siihen. Siitä just. Luulen, että ei tarvitse pitkän liottaa sitä, niin joku sinne. Me liikuttaan koko ajan taas tuohon huonoon. Niin, liikuttaa huonoon paikka. Mennään tuohon puun alle. Niin pitäisi mennä ja pitäisi ehkä siirtyä nimenomaan sille, että antaisi sen tuulen tuon meitä sieltä tänne päin. Silloin me saadaan sen muutaman minuutin. Kohta törmättää kummatkin horjuttaa. Sitten kun sulta loppuu madot, niin sitten lähdetään pois. Vaikka tämä onkin helvetin hauska, mutta jos en matoja, niin ei se auta tämä kalastaminen. Nostaa ylös, niin mies on miettinyt parempaan paikkaan. Voin sanoa, että tähän ei ole. Se on 10 niitä ahvenia ainakin. Hyvät filleet tullut noista. Viimeksi oli aivan kuin karkki olisi niin hyvin. Nyt, matojahan on meillä vielä muutama matonen tiellä. Mato. Ei kun mene vielä tuonne päin. Ei, me ei tarvitse matoa. Etkö tarvi? No sitten pistä tuohon. Mene vielä tuonne päin, koska sitten me mennään tullaan tuolta tänne päin, että me ei tarvitse koko ajan olla suotuissa. Siinä on fiksumpi kuin mie. Ja kun mie ajattelin järjestä. Mennään ja sitten mennään vielä tuohon kallioon ihan kiinni. Koska muistaisin silloin, kun me oltiin tuossa kallion raossa. Niin, ne kaiken paras paikka. Silloin kun keula oli tuonne päin. Ja jep. Ja sitten että sille, että molemmat sopii kalastamaan. Miulla söi tuolla puolella ja miulla söi tällä puolella. Juuri näin. Miulla söi koko ajan tällä kumpipuolisen. Tyyrpuurin puolella. Mikä? Paarpu. Kumpi on paarpuuri ja kumpi on tyyrpuuri? Me ei tiedä yhtään mitään. No joo, vanha merimies. Mehän on... Tää on hurskasen puoli, koska se söi sillä puolella. Keskiäinen puoli. Meidän jää hurskasen puoli. Nyt ollaan hyvässä sijainnissa. Sinne päin ruppes siihen kalaattamaan. Siihen kalastan tuossa. Niin, mutta tuollahan ne on ne kalat. Ai niin. Just siellä. Me liikuttan koko ajan, niin me otan tähän lähelle. Ei se haittaa. Se ei koko ajan liikuttaa. Apua. Noni. Ei, karkas. Noni. Nyt. Onko kiinni? Oh. Varmasti. No varmasti. Aika keskikko. Mitä tyrjit? Sopii vahven pannulle. Sellainen satarammanen. Ja, semmoinen olo, että kaamata ei kelpaa. Ja huomat, että kaikki kalat samasta kohdasta. Kyllä tuo pitäisi kelevata tuon. Koska äsken veti veden alle, mutta... Aika vauhdilla liikuttaa nyt tuonne. Nyt nykkii. Nykkii, mutta en vielä kättää vedästä. Nyt me ei ole kyllä siuna. Ei helekkari. Siinä on joku sää. Voipi sanoa, että ihan maho... No ja ahven, kato. Kato miten nyt vöyr... Ei karkas. Ja miulla tuntuu, että miulla kävi joku pikkuinen sälki koko ajan. Kävi veden alla äsken. Sulla on kiinni. Nyt siellä on kiinni. Ei. Mm-hmm. Kyllä siellä on muuten joku särkikin nyt seas. Vei madon. Minun pyhää laukkuun puhistit käteen. Pyhää laukkuun, niin kuin Ukilan kirkkopaikka. Niin. Minun kirkkolaukkuun puhistit. Kirkkolaukku, sinä et käy kirkossa. Mielpä luen Raamattu. Ei mä tarvitse käydä kirkossa. Ai joka päivä kun luet Raamattua. Ihan joka päivä lukenut viimeisen 2 viikkoa melkein Raamattua. Joo, oon lukenut. Minä et ole. Olen lukenut. Et ole. Ja ihan oikeasti olen lukenut. Et. Tässä kun pysyttäisiin nyt. Riittäisikö tää? Tää olisi mulle paras paikka. Sen kun minun aeron tuonne väliin, kun survottuu tuonne. Yes, nyt minä saan tuosta tuon läpi. Nyt Emma, nyt me ollaan siinä, missä mihin minä halusin. Survo se tuohon reikään. Mitenkä reikä? Tuohon kalloon. Reikä. En saa sitä airia. Minulla kävi tärppäämässä kohta veden alla. No niin, pikkunen. No ei se nyt ihan pikkunen. No, aika pieni. Jos tuntuu sitä, niin heti jää. Hän pärin päätä kanssa. Saat itse tehdä päätöksen. No kun ei kukaan
tämmöstä syövi. Onhan tämmöstä nyt aika vaikea lähteä perkkaamaan. No kyllä minä tietysti fileetillä sen saa fileoitua. Tuolla joku särki tai joku kiinni, kun täytyy tolle tärisyttää. Kun eihän ahven noin paljon tärisyttää. Näköjään, no pienemmät saattaa tärisyttää. No joo, semmonen pikku siinä. Mitä isompi on muuten hetki on ollut tässä? Ja tuota, no, se kato taas joku leikki sille sun maiden olas. Niin, kohta se on varmaan syöty. Ei nyt sillä on kiinni joku. No niin, hyvä. Särki perhana. Otahan kyytti, se täkyy. On särki. On särki, ennen kyytti. Mietin, että miten tässä on särkeä. Nyt tuli vasta eka särki. Koko ajanhan me ollaan käynyt tätä syömässä. Ota kyyttiin se särki sen ämpäri, niin pakastetaan tässä. Pakastetaan. Niin, koska sitten, kato, niitä täkyykaloja heti syöpi sulla. Jos tulee taas joku särki, niin... Oi. Minulla käy koko ajan nakkaa veden alussa. Madon lähti. Madon laittoi. Hetki. Kävikö? Onhan tuossa nyt aika rajalla. On se. On se. Madon kyllä, lähti. Madon lähti ja on se. Kato, tuolla äkkiin kihissä tuo pinta. Kato, tuolla, niin jätkä. Missä? Tuossa. Tuossa, niin tuo putoo, vaan kato. Kello olisi sisällä katuot. No, laske Johannissa. Vastaus oli pelkkä, no. Harle, niin pitki ahvenia tuossa, että ei mahu uimaan suoraan tuossa melasipöntössä. En vielä. Aion vielä vaihtaa sen, kun lähdet tämän pois. Meidän pitäisi lähteä ihan just. Niin, mutta myö kyllä nämä madot onkin tämän loppuun. Ei mennä tästä lähdetä mihinkään. Ihan kun mulla on äsken käynyt kiinni. Silloin tärähtääkö se? Sille, siinä tuntuu sellainen nykäisyönä. Tuo on kunnon nykäisyönä. Silloin sille pitäisi antaa pikkuinen vastaisku näitä jutta. Mitä sinä? Onko sen kalakin? Hei. Tuossa. On, nyt onpa kella ylös. kella, eläpä sitä löysää, kello. Hyvä, iso ahve, helvetin iso ahve, päivä isoin. No, tänne vaan. Kato. Tuurilla tein. Ei ollut tahtava ehkä... tuuri. Vahingossa sain tuommoisen. Surma. Henki pois. Tää traaginen kuolema oli tuolle kalalle. Ota mato onkesi ja käy. Anna koukkuni. Sanottiin jo Raamatussakin. No niin, ja sieltä. Oi karkas perhana. No, ei käynyt viemässä mattoa sen. Onneksi. Se olisikin vielä puuttunut. Hyvä mato olisi mennyt hukka. Ja siellä. Nosta ylös. Oho. Ja kunno. Karkasko se elää päästä karkku. Nyt tästä siinä. Hyvä. Kyrmyniska vaan vennessä. Minä olen saanut enemmän. Katohan, mikähän kalaparvi se tuossa tulloo meitä kohti. Kato tuossa. Pinttu, niätkö? Tuo näyttää luppaavalta. Minä olen saanut enemmän kalaa kuin siihen. No varmasti oot saanut. Me katsoin, että kun mato-onkki lähtee tuolle viemään, niin sen tiettää. No meni ihan mutkalle koko vapaa. Hyytää mato on tässä tämmönen löllö. Haluan edettää, että hyvin koskettelee sitä mattoa, että se ei katkeisi. Tää on mennyt tosi eräämästä läpi. Tää on tää jiki, tää on vähän epämääräinen, tää uipi miten sattunut, kun tästä puuttuu se häntä. Mato-onkin on luotettu. Mato-onkin on kyllä siis aina idiotti varma. On. Painan vaan tänne se aave. Nyt se irtos. Kato miten iso. Sinne vaan ämpäriin. Ja uutta putkea. Ja matto oli. Matto on vielä. No niin, hyvä. Toistaiseksi. Kohta tulee varmaan semmonen juttu. Tulispa.
Nyt tähän väliin semmonen ihan tosi iso. Semmoinen... Eikö puolen kilon ylitys, kun saatais, niin olisi silloin... Kun saatais, niin... Olisi se olisi kunnollista. Olisi. Niin tossa on meillä nyt hyvä satsi paistettavaksi, niin myöstä tuntuu, että me lähdetään pihaan. Me lähdetään puttuttelemaan pihaan tästä ja tota... Varaamme. Ja tullaan huomenna takaisin. Se pitää nyt joka päivä käydä ongelma, kun tässä näin hevin tullut tämä kalue. Tämä yllättää vielä mukavasti yhden kerran. Semmosta. No, terve.